Wohu! Tuolla on nousemassa myrsky. Tai en mä tiedä nousemassa, vaan on jo myrsky näköjään. Toivottavasti se ei liiku tähän suuntaan. Mutta oikein paljon tervetuloa Sea of Thievesin pariin. Mä en tiedä, onko moni teistä kuullut tästä pelistä. Tää on tämmönen merirosvopeli. Mikä vaikuttaa ihan törkeä hauskalta. Ja tää on tällä hetkellä closed betassa, niinku tuolta oikealta yläkulmasta näette. Ja tota noin. Tässä on ideana etsiä aarteita. Seikkailla tuolla vesillä. Mahdollisesti joutua kamppailuun muiden merirosvojen kanssa. Eli täällä on siis muita merirosvoja, jotka on ihan pelaajia. Ja tää on varmaan itse asiassa hiton hauska peli. Sulla on kolme eri vaihtoehtoa. Sä voit joko tommosella pienellä veneellä, minkä mullakin on tossa, tommosella pikkupaatilla, lähteä purjehtiin yksin. Sitten vähän isommalla paatilla kaverin kanssa, mun mielestä kaksin oli se yksi vaihtoehto. Ja sitten neljän hengen porukalla semmosella oikein isolla veneellä. Tässä on tämmönen gold hoarderi. Ja tota, tältä pystyy ostamaan näitä erilaisia vähän niinku questeja. Eli näissä tulee karttoja, missä näkyy noita aarteita. Tossa on aluksi semmonen ilmanen, mikä me ollaan itse asiassa hommattukin jo, ja me voitais nyt lähteä etsimään meidän ensimmäistä aarta. Aarretta. Sea of Thievesissä. Eli täällä pikkuveneessä tänne tulee tämmönen kuin Proposal Voyage. Ja täällä näkyy The Stash of Captain Bones. Ja mä voin proposaa sitä, ja jos mulla olisi tässä porukkaa, niin sit kaikkien pitää niinku äänestää. Eli lyödä toi puukko tohon. Niin nyt mulla tulee tää Stash of Captain Bonesin Voyage. Mä en tiedä mitä Voyage on suomeksi. Kai se on joku niinku tehtävä tai seikkailu tai joku tämmönen siihen suuntaan. Eli nyt mulla on mappi. Ja mä näen sen mapin täällä. Ja tässä mulla on nyt saari, johon on merkattu punainen ruksi, ja siellä meillä pitäisi olla aarre. Nyt mitä mun täytyy tehdä, on löytää tää saari tästä meidän paatin isosta kartasta. Ootas mä nyt vielä vilkaisen sitä. Eli se on tommonen sauttipuolella tommonen pienempi, vähän niinku, joo. Katotaas. Nyt meidän pitää löytää tommonen täältä. Ei se toi, se ei oo. Tää on oikeesti aika hauska... hauska konsepti tällä pelillä sinänsä. Eikä meidän nyt noin pitkälle tarvilla. Mä veikkaan, että se on sen tässä aika lähellä. Ettei se oo toi. Näyttääks toi vaan? Se näyttää vaan. Hetkonen. Joo. Koska tuolla on isompi tommonen kallio. Mä en myöskään oikein tiedä, kuinka iso. Tää voi olla tosi pienikin paikka tässä isolla kartalla. Hold on, boys. No, mikään näistä nyt ei oikein näytä siltä. Se on sale tuolla. Booty Isle. Se oli näin pieni mesta. Nyt mä voin asettaa siihen tommosen merki. Eli meidän pitää aika pitkälti vaan southiin, eli etelään päin, lähteä tästä purjehtimaan. Mutta eiköhän lähdetä liikkeelle. Mä voin ottaa täältä kompassin. Kattoo missä päin southi on. Mutta kyllähän mä tosta isostakin kartasta näin toki, että keulasta vähän tonne vasempaan. Mutta tonne päin meidän pitäisi lähteä purjehtimaan. Tässä on myös kaukoputki, millä voi tarkastella, että jos näkyy esimerkiksi muita laivoja. Ja se yleensä tarkoittaa sitä, että siellä on joku pelaaja. Ja niitä vastaan voi taistella, ja sä voit pölliä niiden aarteet ja niin edelleen. Eli se on aika jees. Sitten on tämmönen ämpäri. Eli jos sulle tulee vaikka reikä tänne laivaan, niin sä voit tällä kauhoa vettä ulos sieltä. Sitten lapio tietysti, millä sun täytyy kaivaa ne aarteet esiin. Nää tulee kyllä varmaan tossa
Ja yöllä sitten, jos on pimeätä, niin tietysti lyhty täytyy olla. Banaanilla muistaaks, mun mielestä saa helttiä. Ja sitten tietysti tykin kuulii täytyy vähän olla. Eiköhän ladata toi ja toi valmiiksi, jos käy hassusti. Sitten me voidaan varastoida nää tonne. Eli store. Kaikki meidän tykin kuulet. Mä otan vaikka 2 varuiksi mukaan. Täältä me nähdään meidän ammo chesti. Eli meillä on tälleen niinku valmiiksi. Meillä on tämmönen miakka aseena. Ja sitten meillä pitäisi olla joo, meillä on tämmönen pyssykkä myöskin. Ja tässä on ainakin 3 erilaista, on tässä varmaan enemmänkin, mutta ainakin 3 mitä mä oon nyt nähnyt, niin erilaista pyssyä. Semmonen sniperin tapainen, sitten on haulikko, jonka sä pystyy ostamaan. Se maksaa aika paljon, mutta se on aika tehokas. Niin kuin näette, ruudulla ei paljon näy mitään, eli ainoastaan tossa näkyy muun muassa, että millä napilla mä voin käyttää tiettyjä asioita. Purjehtiminen on tässä aika hauskaa. Nää viivat, mitä tässä menee, niin nää on tuuli. Ja se näyttää myös sen tuulen suunnan. Eli nyt tulee tuolta tonne päin ja tohon suuntaan. Mikä on sinänsä vähän huono, koska meidän pitäisi lähteä just tonne vastapuolelle niin kuin purjehtiin. Lasketaan tota purje tosta. Sitten vähän säädetään sen kulmaa. Me ei nyt kauhean hyvää tuulta saada. Sitten nostetaan ankkuria. Sitten me ollaankin valmiina lähteä. Justiinsa illan koitteessa. Noin, nyt ankkuri on ylhäällä ja sitten me päästään liikkeelle. Eli aika pitkälti sauttiin pitää lähteä. Nyt me kyllä purjehditaan ihan täysin vastatuulle. Eli periaatteessa meidän kannattaisi vähän niin kuin... Meidän ei kannattaisi nyt mennä ihan vastaan itse asiassa tuota tuulta, vaan ottaa vähän tonne esimerkiksi southwestiin päin, että me saatais purjeeseen tuulta, noin. Ja sit kuitenkin vähän otetaan kurssia vasemmalle, ettei törmätä. Tässä mä voin sitten matkalla. Oho. Merihan vähän käy enemmän aaltoisena. Tässä mä voin sitten matkalla kattella ympärilleni, jos mä näen muita veneitä ja niin edelleen. Lyhdyt kannattaa sammuttaa öisin välillä, ettei muut... Ton mä itseasiassa varmaan jätän päälle. Ettei muut näe niin helposti, missä sä meet. Katsotaas, mikä meidän kurssi on edelleen tommonen. Nyt me mentiin jo vähän liikaa itseasiassa. Me lähdettiin vähän niinku southwestiin päin. Koitetaan ottaa tonne kurssia, astetaan sitten suoraan. Nyt tulee noin päin. Koitetaan, jos me saatais vähän tota... säädettyä paremmin. Noin, saatiin vähän sieltä tuulta purjeisiin. Mutta meillä on ihan hyvä kurssikin. Mä voin myös kiivetä... Oho, soitettiin vahinkos kelloa. Mä voin myös kiivetä tänne mastoon kattelee, mihin päin me ollaan menossa. Mikä on mun mielestä ihan törkeä siistiin. Tadaa! Ja mä voin täältä kattella ympärilleni. Just sitä varten, että jos tulee jotain saaria eteen ja niin edelleen. Lookout point. Niin me ollaan jonkun mestan, se varmaan tarkoittaa tätä. Ja noita saariahan pystyy muuten käydä tutkii ihan vaikkei sulla olisi mitään questiäkään sinne. Meidän täytyykin lähteä jo suunta kohti tota Eastia. Eli tossa on itseasiassa, mä veikkaan, että se on ihan tossa se meidän saari, mihin meidän pitäisi tähdätä. Miltäs tuuli näyttää? No se on itseasiassa ihan hyvä. Mä veikkaan, että se on toi tossa. Koitetaan tonne Southin puolelle saada tää parkki. Nyt ollaan tosiaan yöllä liikenteessä. Kurkotaas tosta, jos me nähtäis. Joo, nyt aletaan olla aika lähellä. Pudi Isle. Linja taas vähän tonnemmas.
Nyt me voidaan myös... Otetaan noin. Nostetaan purjeet. Ja tiputetaan ankkuri. Vielä vähän voidaan kääntää itse asiassa. Noin. Kunhan ei nokka mene ihan tota saarta kohti. Katotaas. Mä haluan tarkistaa, ettei tänne nyt oo tullut mitään reikiä. Ei. Joo, tuolta me ei tarvita mitään. Täällä on myös tämmönen clothing chesti. Tässä lähti miltä mun äijä näyttää. Mä voin itse asiassa näyttää sen myös tällä tavalla, eli täällä on tämmösiä erilaisia asioita, mitä pystyy tekemään. Taputtaa esimerkiksi, niin siinä tässä mun äijä näkyy. Mutta se mitä mun piti tehdä itse asiassa. Otetaan tuolta itse asiassa banaani käteen. No mulla on 2 banaania. Laitetaan ne sinne sisälle. Sitten nää voitais laittaa sinne sisälle. Eli jos me nyt saadaan tuolta saarelta lisää tavaraa, niin se mahtuu meillä mukaan. Olikohan mulla... Oli. Laitetaan noikin tonne takaisin. Siinä se nyt on. Eiköhän me nähtiin laare. Eli. Senhän pitäisi olla aika lailla tässä. Kaikkeen mun laskujen mukaan. Jep, kolahti heti ensimmäisellä. Pojat. Saadaan ylös meidän ihan ensimmäinen arkku. Sieltä se tulee. Come on! Yes! Castaways chest. Periaatteessa voitais käydä kattoon, onko täällä jotain muutakin. Ja niin kuin mä olisin kuullut jonkun valaa. No nyt me voidaan tää viedä takaisin tonne meidän laivaan ja palauttaa sitten sille Gold Hoarderille. Ja sit me saadaan siitä vähän coinseja, eli mitä enemmän me palautetaan chestejä, niin meillä on mahdollisuus tienata ja sit meillä on mahdollisuus ostaa parempia tavaroita ja kaikkea. Mutta käydään nyt vielä itse asiassa tutkimassa, jos täällä on jotain muuta. Tää on kyllä aika pieni saari, että tuskin täällä nyt mitään ihmeellistä on. Ainakin vähän puuta oli siinä. Tykin kuulia. Banskua. Banaani on se, mikä miehen... Boy! Eli täällähän näissä saarilla on tämmösiä luurankoja, jotka saattaa sitten tosiaan tulla fightaamaan sua vastaan. Niin kuin näette, niin... Ne on vihaisia kavereita. Nyt mä voisin muun muassa syödä banaanin sitten. Ja muistaakseni tää palautti helttiä, jos mä oon ihan oikeassa. Tossa olisi joku iso saari. Tää on oikeesti aika kuumottelevaa, jos esimerkiksi näet yhtäkkiä jonkun toisen veleen purjehtimassa täällä. Varsinkin nyt kun mä oon yksin. Ja jos tässä tulisi semmonen 4 porukka, niin voin kertoa, että sit ois vähän huono homma. Mutta me voitais lähteä palauttamaan tota meidän chestiä. Täällä tuskin nyt on mitään ihmeeksi. Käydäs vielä itseasiassa tuolle. Olisiko tässä ollut vielä jotain? Lisää tykin kuulii. Koitetaan vielä ihan vitsillä vaikka tosta. Ei löytynyt mitään. Eiköhän me lähdetä takaisin päin. Ja palautetaan toi meidän... Get out! Wow! Turha mun jäädä fightaamaan näitä. Tuhlaamaan panoksia. Eli mullahan on tuolla, niinku näette, niin... 5 kuulaa käytettävissä. Mutta.
Katsotaan sitten. Tosta mä mun mielestä saan lisää, jep. Eli nyt me voidaan mennä tonne samalle outpostille, eli Plunder Outpost. Eihän ne luurangot nyt jahtaa mua tänne, ei. Plunder Outpostille voidaan mennä. Palauttaa tää Sharkbait Cove. Tää on aika siistin näköinen. Thieves Heaven. Toi... ei ollutkaan kuin Haven. Toi oli varmaan se, mikä me lähtiin tosta ehkä. Mä näyttää sen verran isolta paikalta. Eiköhän me mennä palauttaan toi meidän arkku, niin me saadaan ehkä uusi questi. Tai voyage. Mikä se liikin onkaan sitä suomeksi. Eli meidän täytyy mennä... Norttiin päin, eli me voidaan kiertää tää tosta. Joo. Tääs tälleen, onks meillä tuulta? On. Sehän on itseasiassa aika hyvä, koska se on myötäinen. Lasketaan purjeet. Nostetaan ankkuri ja sit me ollaan valmis jatkamaan matkaa. No vitsi, mä haluan katsoa, että onks toi uponnut vene, mikä tuo on. Täällä voi nimittäin olla semmosia uponneita hylkyjä, mistä kans voi löytää kaikkea aarteita. Mut sit pitää olla varovainen, jos hyppää veteen, koska siellä on haita ja kaikkea. Se taas tohon kurssi. Oiskohan toi ollut hylky? Pitäskö meidän käydä kattomassa? Käydään kattoo. Ihan piruuttamme. Nostetaan vähän tota, niin ei tulla niin lujaa. Vitsi, toi näyttää siistiltä. Kyllä me nyt tuolla käydään, kun me kerrankin täällä ollaan. Katotaas, kun me käännetään. Joo, tässä on joku Thieves Haven. No, se tarkoittaa vaan tota. Lasketaan ankkuri. Oi smooth! Kattokaa, tällä pystyy tekemään tämmösiä siistejä käännöksiä. Voitais asettaa tää... No joo, itse asiassa. Antaa olla. Katotaas, onko täällä... Täällä on hylky. Wreck of the Blessing Athena. Näkyykö haita? Ei näy. Vitsi, täältäkin voi löytyä aarteita. Wow. Siinä on banaani vaan killu. Ei näy aarteita. Kuinkahan kauan mun äijällä riittää happi? Ei vittis hukkua tänne. Käydäs vielä tuolla... Käydäs nopeasti pinnalla itseasiassa. Näkyykö muita? Ei näin muita... laivojakaan missään. Kapteeni hytissä voisi olla jotain hauskaa, eiks niin? Wow, ei täällä oo muuta kuin tommonen haikala. Onkohan täällä mitään? Itse mulla on semmonen tunne, että mä oon missannut ehkä jotakin. Löytyisköhän näistä jotain wooden plankkeja? No. Meillä taitaa olla täynnä noin nytte. Mitäs tossa on? Can the store sailor cut glass? Okei. Siinä olisi vähän kanuilla. Taikka tykin kuuli. No, ei täällä nyt ollut aarretta ainakaan. Mä en nähnyt mitään arkkua suoraan. Oh-oh. Oh-oh. Oh. Oi, oi, oi! Oh shit, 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 go, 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 go,
Eikä me mennä käymään tuolla Thieves Havenissä. Huhhuh. Vitsi mä säikähdin noita. Tää peli on siisti. Mitäs päin me lähettäis kiertään tonne oikealle? Itse asiassa meillä taitaa ollekin jo. Laitetaan vähän tota kulmaa paremmin. Noin. Ja nostetaan ankkuri. Tän ankkurin nostamisessakin, jos teillä on se iso laiva, niin se nousee nopeammin, jos siihen menee useampi nostaa sitä. Musta tuntuu, että me lähdetään aika äkäseen tästä. Oh-oh, siellä on myrsky. No ei se meitä estä mitenkään. Thieves Haveni. Pitäisikö meidän koittaa päästä tonne väliin? Se voi olla kyllä aika riski. Pääseeköhän sieltä välistä kuinka hyvin? Hyvä, mennään hilasta vauhtiin. Säädetään vähän tuota. Itse asiassa tulee just tonne. Miks toi kuulosti siltä, että me oltais osuttu johonkin? Ei, kyllä me vedetään tohon sivuun. En mä uskalla ajaa tonne. Thieves Haven. Tähän sivuun, tähän on hyvä. Oo, toivottavasti tässä on liian matalaa. Ei. Ei muuta kuin ankkuri alas. Noin, nätisti. Wow, tää näyttää siistiltä paikalta. Tehdään siellä tämmönen juttu. Nostetaan purjeet. Sitten mä haluan käydä vielä kurkkaamassa. Nopeasti, ettei tässä lähistöllä oo ketään. Ettei mua ihan yllätetä. Ai vitsi, tää on kyllä kiva peli. Tuolle ei näy ketään. Joo. Ei nyt näy ihan just ainakaan tässä. Tuolla on myrskyä. Vitsi, tuo näytti veneeltä, mutta ei se ollutkaan. Okei, hyvä. Ei tässä ihan vieressä ole. Eiköhän meillä tutkii tota saarta. Yksi hauska juttu, mitä tässä kans pystyy tekemään. Unload. God damn it. Eiköhän ammuta. Me pystytään siis ampua tällä tykillä. Mutta yksi asia, mitä me kans pystytään tekemään, on, että me pystytään ampuun itsemme tonne. Okei. Me tehdään tää tän videon takia. Eli mä pystyn lataa litteli tänne. Ja ampu. Keramino! Oh shit. Oh shit. Wow. Oh shit. Nice. Täällä on ihan kunnon rakennelmia. Tää tuossa löytyy chesti ihan oikeesti. Nähdäänkö me jossain jotain chestiä. Tuo on tykki. Ei näy. Ylöspäin. Banaaneja saadaan vähän. Täällä on joku siisti vesiputous. Tää on aika hieno paikka. Ihmettei täällä on noita luurankoja ollenkaan. Wow. Periaatteessa tässä voi saada semmosia arvotusjuttujakin, eli sun täytyy semmosten, mikä on riddle, vähän niinku semmosten runojen avulla selvittää, että missä se aarre on. Ja sit tässä on semmosia tota kaikkia, että sä voit löytää symbolin ja sit sun täytyy soittaa esimerkiksi tietynlaista soitinta. Onkohan meillä mitään? Ei.
niin sun täytyy soittaa jotain soitinta, että se aktivoituu symboli ja sit sä pääset eteenpäin. Ihan törkeen siisti. Mä en kyllä näe mitään arkkuja tosin täällä. Splat! Käydään täällä vielä ja sit me voidaan lähteä. Mutta kyllä tässä niinku... Tää peli on varmasti parhaimmillaan silloin, kun sä lähet sillä 4 porukalla niinku kavereiden kanssa. Jos täällä on. Ei mitään. Tää täs täällä vielä, tää näyttää mielenkiintoiselta paikalta. Pelkkiä resursseja. Hop. Tää johtaa taas rantaa. Eiköhän me lähetä palauttaa meidän arkku. Vai mitä? Tehdään se. Siinä isossa paatissa on sekin hyvä puoli, että sun ei tarvi yksi hoitaa näitä kaikkia ohjaamista sun muita. Vaan sulla on sitten kaverit siellä mukana. Eli te pystytte vähän paremmin hallinnoimaan sitä teidän venettä. Oh shit boys! Tuo on iso laiva. Oh, we want nothing to do with that. No. Toivottavasti ne ei nähnyt mua. Otetaan vähän tonne kurssia. Come on. Käännä vähän. Ne otti kanssa pois lyhdyt. Nyt sitä tuulta purjeisiin. Come on. Lähtiköhän ne tähän suuntaan? Mä en näe niitä enää. Olis meillä hyvä kurssi. Oh. Onko ne tulossa tälle vai ei? Koska mä oon yksi ja toi näytti isolta. Jep. Siellä näkyy iso. Oh shit! Toisaalta mä voisin päästä nyt yllättää. Pitäisikö mun koittaa? Holy shit. Nyt taas vähän taas tuulta. No. Siinä kohtaa. Ne on ihan hyvä kurssi. Ne on tuo... Hetkonen, se outposti on itse asiassa aika paljon tuolla. Ja taitaa itse asiassa, olisiko ne just siellä outpostilla peräti. Kääntyyköhän tää? Taitaa olla. Wow. Aika kovaa merenkäyntiä tällä hetkellä. Vähän niinku ne olis sotinut tuolla. Ampuko ne just? Ampu, mun mielestä. Nyt me ollaan menossa sitä outpostia kohti. Hyvä. Nyt mä en näe mitään. Ei se mitään. Käydään nopeasti alhaalla kattoo. On meillä vielä matkaa. Oh shit, boys. Tuulta purjeisiin taas. Oh no, mä oon menossa vasta tuuleen. Okei, ne ei oo ainakaan lähtenyt liikkeelle vielä. Tuolla on meidän outposti, mihin meidän pitäis päästä. Jos me saadaan tää arkku palautettua, niin me voidaan mennä kattoo, jos me päästäis yllättäen.
Joo. Siinä se taitaa olla suoraan edessä. Holy shit, me mennään ihan vastatuuleen. Missä se on? Tuolla. Niin kuin näette, niin nyt kun niillä on tuolla lyhty päällä, niin se näkyy ihan törkeän kauas. Mutta niillä on purjeet ylhäällä. Mikä on siinä mielessä hyvä juttu, että ne ei ole ainakaan lähdössä liikkeelle. Toivottavasti. Oh shit. Ei se oo tää vielä. Vai onko? Mä purjehdin tosi tyhmästi tällä hetkellä ihan suoraan vastatuuleen. Ei ne lähe. Mun mielestä tää on se outposti. Se näyttää, että me oltais vielä ihan hullun kaukana. Myrskykin on aika lähellä. Mitenköhän me saatais vähän parempi tuuli? Ei oikein mitenkään. Ehkä vähän. Mä oon ihan paniikissa. On se varmaan toi. Me vaan tullaan niin hiljaa. Ehkä. Me tullaan tosi hiljaa. On Plunder Outpost. Loistavaa, loistavaa, loistavaa. Itse toi tuuli on nyt vähän huono. Mä en nyt mitenkään saa sitä järkevästi. Mihinkään nyt mä en näe niitä enää. Missä kohtaa... Onks se just tuolla toisella puolella se... On varma. Oh, tossa on laituri näkyy. Oh shit, nyt me saatiin vähän vauhtiakin lisää. Nostetaan purjet, nosta. Noin. Takaisin rattiin. Ehkä tähän vaan ankkuri alas. Noin. Okei, hyvä. Tässä on ihan hyvä. Joku ampu. I'm coming! Mun on pakko saada tää chesti palautetta. Joku ampu, mä en tiedä. En tiedä kuka, mutta... En mä nyt ainakaan näe tässä ihan just ketään. Ei. Tosta, F-stä piti myydä. Ja nyt niinku näette tuon oikeassa yläkulmassa, me saatiin sitä 55 coinia. Ja samalla me kasvatettiin meidän reputationia, eli mainetta Goldwatereiden kesken. Katsotaas. Vapaat tosta. Let's go. Täältä tulla. Let's go!
Let's go! Me pöllittiin sen ääre. Let's go, let's go, let's go. Ennen kuin se spawnaa tonne takas. Chest of Sorrow. Tää on kyllä huono arkku, koska... Sen takia, koska tota noin... Tää upottaa nopeasti sun... veneen. Vitsi, oli lätti stiili. Tuo oli ihan sikalätti stiili. Toivottavasti täällä on haita. Ei tiedä yhtään mikä siihen iski. Op. Oh no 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 no. Oh no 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 no. No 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 no. No. Shit. Portti auki. Portti auki. Let's go.